Joo, tässä taas. Suomen hallitus sanoo, että ilmastotavoitteista pitäisi pitää kiinni. Mutta todellisuus sanoo vähän toista, eli yli puolet Suomen energiaelvytyksestä tukee fossiilisen energian käyttöä tässä vaiheessa. Ja yksi merkittävä osa on just sitä Finnairille suunnatuista edusta. Jo tietojen mukaan tässä olisi ainakin, että se olisi noin mitä 10% suurin piirtein menee sitä energiaelvytyksestä Finnairin tukemiseen. Eli paskat ilmastosta, mä haluan lentää Finnairin lentokoneella. Kaikkiaan muistaa sen kuuluisan, kun Sipilä lähti, kun hallitus oli ajamassa, niin lähti jo tilas lentokoneen ja lähti viemään sillä presidentille. Sellainen teatterillinen hieno juttu saatiin siitä. Joo. Eli tää on nyt tässä oikeasti todellisuutta. Iso osa näistä tuista menee justiinsa näille fossiilisia polttoainetta käyttäville energialähteille. Kato, kyllä ne osaa niinku saada niinku sitä puhetta, että ne saa tukia. Kato, ja jossain tapauksessa ne on kohtalaisen tehokkaita energialähteitä, sen takia niitä käytetäänkin. Ja sen takia ne kiinnostaa. Eli tämäkin hallituksella on vähän sellainen tapa, niinku sanat ja teot niinku on vähän eri joissain tapauksissa, mutta ei siinä nyt silleen mitään uutta ole. Mutta tämä on niin kuin tämä, tätä niin kuin olen puhunut. Kansallisia lentoyhtiöitä, niitä kaikki hallinnot tukee. Norveniat ja muut vastaavat, Saksan kaikki hienot, Espanjan, no siitähän teitä tukee kokonaisia lentokenttiä, Italiaa ja muita vastaavat. Kaikki ne tukee niitä lentokenttiä ja lentokoneita ja omia valtion yhtiöitä, koska ne haluaa, kato, poliitikoilla on niinku se hyvä juttu, että hei, mä saan niinku nää, se on sellainen kansallinen ylpeys ja iso työllistäjä sinänsä, vaikka ne ottaa sitä rahaa, minkä ne pystyy. Ja yksi merkittävä juttu on myös se, niinku Suomessa polttoainetta verotetaan, mutta arvaas, verotetaanko lentokerosiinia? Joo, mitä sä luulette? Eli tämä on niinku se perustilanne, missä ollaan sinänsä. Verotetaan sellaisia, joita niinku yleisemmät kansalaiset on niinku pakko käyttää niinku polttoainetta, koska Suomi on jossain määrin harva asuttu maa, jotain keskittymiä on kyllä kaupunkiin menossa, mutta autoa omaa täytyy käyttää jossain määrin, varsinkin kun kaupungit on tullut helmetin kalliiksi ja sitten tarvitaan, että työpaikkaa ei tuota tarpeeksi, että voisi asua kaupungissa, niin otetaan paikka, jossa asua vähän etäämmältä. Ja nyt niin kuin puhutaan tieliikennemaksuja ja polttoaineveron korotusta ja muuta vastaavaa. Tosin, mun täytyy sanoa, että ihmisiä ei näytä välittämään se oikeasti, kun kansalaisaloitteita katsoo, niin ei siinä ole mitään merkittäviä lisäyksiä tullut siihen. Susi, niin kuin sanoin, sudenmetsästysjuttu meni merkittävästi heti läpi, mutta kun polttoaineverotusta, elvytyspaketista tai muista vastaavista, niin ei ihmiset ole allekirjoittanut. Sehän yksinkertaisesti kertoo totuuden, niin ihmisiä niin kuin kiinnostaa, ne puhuu, niin kuin poliitikotkin, osa ihmisistä vain puhuu, eikä tee mitään. No, sen takia ne valitseekin sellaiset poliitikot, jotka puhuu eikä tee mitään. Eli ei siinä ole mitään yllättävää sinänsä. Mutta tämän Suomen hallituksen ilmastotavoitteet, se haluaa keskellä koronakriisiä ja muita pitää sitä kiinni, ja puhe on niin kuin sanoin, että tällä ilmastoa pelastetaan ja muita, mutta silti ne laittaa tuet fossiilisiin energialähteisiin ja niin kuin sanoin, siihen Finnairin lentojuttu, koska se on yksinkertaisesti liian tärkeä juttu, että valtion rahoja vaan siihen, eihän tässä ole mitään uutta. Nyt kun valtiolta saa helposti rahaa, kun Euroopan keskuspankki printtaa sen rahan jopa miinuskorolla, joka luultavasti kohta alennetaan lisää korkoa. Eli tällä tavalla pelastetaan kaikkia vaalikarja, pidetään tyytyväisenä, kun kaikille ihmisille voidaan jakaa rahaa. Tähän toimii tosi loistavasti. Kysy vaikka Venezuelasta. Joo, tässä kaikki. Jatko.